Eikä jonkun teidän pitää ottaa tää rooli. Sä halusit tän. Niin halusin, mutta te nyt direktaatte mua, ja jos me tehdään tää visio sille, mitä tän pitää olla, niin mä en oo oikea henkilö tähän rooliin. Teidän Sä voit vetää sen miten haluat, mä vaan auan päätä rakkaudesta lajiin. No. Nyt paha tehtävä. Jos tää on Mikä mä sano mitään. Nothing here. Joo, I should pick up this trash. Mennään vaan takaisin koneelle, ei mennyt tällaista. Takas koneelle. Oh, yeah. I can't continue studying without my pencil. No, I'm not going to distract myself with more games. Mä en jaksa niinku... Mä vihaan miksi tässä on kunnon tarinaa? Yrittää leikkiä, että tässä on joku tarina. Ketään ei kiinnosta. But it's all full of stories where creepypastas fall in love with me and Slenderman turns me into the monster. Tää iski vähän liian lähelle Ellenillä. No wonder I never knew how to multiply or make friends. Kuka se niistä nyt on? No en päästä valitse. Totta kai se on Jeff. Mua ei kiinnosta Jeff. Tää muut. Isä. Hyi. Me otetaan Jeff. Todellakin. Jeff on ainoa oikea vaihtoehto. I just don't get it. Doesn't he realize we're enough? Mitä? They only they only going to get in. Vittu. They only going to get in the way. Where am I? Okei, pitää tänään limaksi. Mitä tekstibuksin alla on? Oota, mitä siellä on? Siellä on joku kirje. piirustus. Oh my god. Kerää mun loput. No niin, okei, mennäänkö sinne? What's this? Where is it? Eyeless Jack. On Eyeless Jack. Tää on Eyeless Jack. I think more of these pages. This has to be a joke. I don't even know why I'm collecting these. They'll be useful for something, I guess. Joo. Eikö mikä toi edes on? Vasen. Se on veippi. Mikä toi juttu tossa Massiivinen. keskellä? Mä katsoin eka, että se on niinku giljotiini, mutta se ei siinä just... Se on massiivinen veippi. Mikä? Veippi. Low key. Siinä on toi niinku piippu ja kaikkea. Ystävät, mennään nyt sinne vasemmalle. Another one of these pages. Only a loser with too much free time would put so much effort into a joke like this. Or someone like me. Thanks. Miksi on niin nonchalantista? Hyvä reaktio. Oottakaa välikommentti. Tiedättekö, kun siinä OG-kuvassa sehän on niinku semmonen niinku se sininen maski, se on vähän niinku joku demoniotus tai silleen, mut sitten tää fanikunta oli silleen, ei ku... Siis se on niinku poika, joka on niinku harmaa ja sillä on niinku maski. Kuka tulee lukea? Okei, kuka tää on? Piituu. Ai mä? Joo. Okei. Your organs. I need to examine them more closely. No, let me go. My nose. Who knows? I think he dropped something when he left. Miten se tiputti? What? He left so fast that he dropped his... Siitä voi olla hyötyä. Take the kidney. Mikä se on se? On Hype House ja näitä, mikä se termi on? Ducks House. Ducks House. Piitus House. Tökstalo. Piitus House. Tökstalo. Piitus House. Talo Töks. Could this be the Hype House? Could this be the real creepy house? Wow. Se ei oo mikään. Se on Slender Mansion. Oit. Joka ei oo sen nimi. Se on Slender Mansion. Miksei se voi käyttää copyright-oikeutta? Hei. Ehkä me löydetään tästä creepy houseista vähän creepy pastaa, että me saadaan jotain ruokaa. Ei ollut hauska, Patrik. Joo. Ei ollut hauska. Ei ollutkaan. What are all these filthy papers? Mä sanoin, että ehkä me löydetään tästä creepy houseista vähän creepy pastaa, että me saadaan ruokaa.
Whoa, there are too many rooms. I don't know if I can check them No all. girls allowed! Mä tiedän, kenen huone toi on. I think I have an idea who it belongs. Kerro meille muillekin. No jaa. Mä en. Me pelataan tänä hahmona, minkä takia me ei saada sanoin, että tietää, Tobin mitä sen päässä menee. Joo, eka vaan. Eka vaan. Alusvaatteet. myöhemmin. Totta kai. Mitä tässä tapahtuu? Todellakin. Me haistellaan kalsareita. Noniin. No. Oh. Hää? Oh. Mutta kun But it feels good to do it. inventori. I can't believe he did that. What? Mitä? Mulla on teoria. Entä jos tää tyyppi, entä jos me niin kun ollaan vaan aivomata, joka kontrolloi sitä? Niin kuin RFK Junior. Toi on referenssi. Toi on hullun referenssi. Please let it be Mitä? Jeff the Wow. Please Toivottavasti mä en koskaan let it be sanonut. Jeff the Killer naked. What the fuck? Toi on meillä ihan huippunimet Mäski, koska sillä on maski, ja Hoodie, koska sillä on huppu. Hää? Huhhuh. Okei, mikä on hyvä? Insult. Mikä insult? You know what? You're nothing but a off. I hope they you and your Fuck sä oot Toby, koska sä oot no girls allowed. If this is real, it's the best day of my life. Wow. Oho. In short, you're going to work for me. I don't want to work. Ja sen kyllä näkee. Siis mä vippaan mun tentaclen. Work for you? You mean being like your proxy? Nah, bitch, I was looking for a housemate. A what? A proxy? Well, if you want to call it that, yes. I can't believe it is the best day of my life. We'll be together again very soon. And I'll make sure of it. Anteeksi. Piitu Pate Ellen, Max Nelli. Jeez, so intense. Good thing I didn't accept. Piitu Patellen, Max Nelli. What? You I can hear everything you're thinking, right? Is he Wait. serious? Y'all got any good writing? No, but we've got hard moments and aura. Stupid computer. It never works when I need it. Mulle tuli vaan mieleen, kun mä sanoin stupid computer. Computer, make these two guys gay. Edit my character. Kuka sillä haluaisi tehdä? Nää. Feikki. Mitä? No. No, Feikki. Feikki. Maybe I should give Ja it katot back. sun kaappia, siellä on munuaine ja sä oot silleen ok. Tarinan pitää jatkaa.